Moi! Tää on mun elämän eka YouTube-video. Ja mun nimi on Topia. Mä elän tavallista elämää. Pikaisesti mä sanon, että miten mun elämä jatkuu edespäin. Meidän perheessä on, mä oon 05, eli siis 8, kohta 9, niin. Ja meidän perheeseen kuuluu minä, mun äiti, mun iskä, mun 2 isoveliä ja isosisko ja sitten on mun koira Chiquitiina. Se on 1,5-vuotias ja se on Chihu. Täällä se on pikku Chiquitiina. Siellä kamera. Onko siellä kamera? Niin, no niin, moikka. No niin, ja moikka täältä videostakin.